Tervetuloa Padelluolaan. Pitkään aikaa päästy tekemään pelianalyysiä ja nyt tuli aivan loistava mahdollisuus. Te ette ikinä arvaakaan, kentä täällä studiossa on mun kanssa. Tai itse asiassa mä oon pikemminkin täällä hänen kotonaan. Ja Mikko Viljanen, tervetuloa Padelluolaan. No niin, tää on aivan mahtava kunnia päästä, Joni. Jännittää ihan sikana. Joo, me tuossa mietittiin, että yritetäänkö me tehdä semmoinen virallisempi vai aletaan mennä vaan rennommin. Mutta kyllä se vähän kääntyi siihen, että virallinen siitä ei varmaan tulisi hirveästi mitään. Joo, tää on hyvä. Mielenkiintoinen käydä vähän peliä läpi ja vielä sellaista peliä, missä itse on kentällä, niin tää on niinku huikea päästä analysoimaan. Joo, tää on siis, olisiko tää muutama viikon takaa matsiin. Tää oli siis A-kisa tuossa Buorenal Kaarinassa. Ja tosiaan mä pelaan Noahin kanssa, sit sä pelaat tuossa Vuorisen Jannen kanssa. Ja kova tasoinen matsi siis siinä mielessä, että mä oon Janneen vastaan ollaan väännetty paljon, mutta en oo A-ruudus sit varmaan. En oo varmaan kyllä ikinä kohdannut häntä A-ruudus. Ehkä joku reenimatsi. No tossa tulikin jo introissa vähän pelaajista, mutta käydään nopsaa vielä läpi. Ja aloitetaan vaikka Jannesta. Sä pelaat Jannen kanssa ja oot paljon pelannut. Mikä tää meidän legendaarinen VV? Kansa-auto. Joo, kansanauto Viljanen Vuorinen. Mä en muista, mistä se on tullut. Mutta se tuli sieltä FEPA EM-kisoista siis. Joo, mun on pakko siis nostaa hattua niille kisoille, etenkin siis sitä Saksa-matsi, puoliväli-erämatsi Saksaa. Siis oli kolmas ottelu. Sitten oli VV, hävisi ensimmäisen erä 1-6, eikö mennyt? Joo, 1-6. Siinä ei monta pistettä varmaan niin tullut kyllä. Et siinä oltiin aika jyrä alla. Joo, ja se matsi itse asiassa on mun YouTube-kanavalla. Se on huonolaatuinen, mutta siis matsina aivan uskomaton. Sitten kyllä se niin sit meni, että sehän meni kolmannen erä taiskaan vielä sit se matsi. Mä en ymmärrä, minkälainen niin turnaround siinä tapahtui sen eka erän jälkeen. Et se vaan osoittaa, että minkälaisista kilpailijoista on kyse. Niin Janne kohdalla, kuin myös sit sunkin kohdalla. Joo, se oli kyllä siis kaikin puolin siis aivan mahtava reissu ja se siinä pelissä oikeastaan varmaan jollain tavalla tuli läpi myös semmoinen joukkuehenki. Joo. Että siellä oli naiset oli myös kannustaa yhtä lailla Suomen naiset ja Suomen miehet ja aivan siis huikeita vääntöjä. Ei välttämättä niin sellaista klassista padelia, mutta kunnon vääntöjä ja taistelupisteitä ja muutaman kerran katsonut sen viimeisen taiskan, niin on sisäisiä palloja, että ihmetellyt, että miten me ollaan ne voitettu. Ja täytyy kyllä sanoa, että Janne oli jäätävän hyvä siinä lopussa. Joo, se uskalsi pelaa. Tosi pelirohkeus ja kyllä mullakin isosti nousee niin kuin iso kunnioitus sua kohtaan kilpailijana, että siinäkin vaiheessa sä et varmaan tiedä, miten siellä kulmassa edes pyörähdetään ja niin vaan klaarataan, tiedätkö sä. Kova matsi. Nehän oli oikeasti spanskeja ne Espanjan pelurit, että varmaan asuu Saksassa tai... Eikö niin? Niin, siis Saksan pelurit. Mutta et siis pystyy haastamaan tuommoisessa tilanteessa. Ja me lähdettiin Noahin kanssa tähän matsiin, niin ei ollut siinä mielessä sillä pelistä jotenkin, että ehkä Janne puolustaa pikkasen paremmin kuin sä, mutta hidas kenttä ja suht uusi kenttä, niin ei ole siis helppo ratkoa pisteitä. Odotettavissa onkin semmoista kunnon padelmaista vääntöä. Joo. Me itse asiassa Jannen kanssa mietittiinkin sitä, kun monesti silloin, kun alettiin pelaamaan yhdessä jotain hausen liikoja ja muita, ja monet totesi, että mitä nopeampi kenttä, sitä paremmin me pelataan, niin me ollaan vähän niin kuin eri mieltä. Et itse asiassa me nautitaan siitä, että kun on hidas kenttä, niin meillä on aikaa sitten tehdä niitä meidän omia juttuja. Ja meillä on mun mielestä hyvät vahvuudet siinä meidän pelaamisessa ja sitten meillä on muutamia heikkouksia, mitä en lähde tässä paljastamaan. Joo, mä näen teet sillä lailla, että kilpailijoina ihan next leveli, sulla onkin pitkä historia, vääntänyt tennistä. Onko se vääntänyt ammattilaisena vai puoliammattilaisena vai mikä se? No varmaan niin kuin puoliammattilaisena, että on silloin lukioikäisenä voittanut Suomen mestaruuden siinä ikäluokassa ja sitten lähdin Jenkkeihin pelaamaan yliopistotennistä. Siellä oli 4 vuotta ja sitten yksi nelinpelin Suomen mestaruus, seka nelinpelin mestaruuksi on, en nyt ihan varma, 4-5 ehkä. Joo. Ja sitten pelannut ammattilaiskisoja jonkun verran, päässyt 1000 joukkoon nelinpelissä, se ei hirveän paljon sanoa, mutta 14 ATP-pistettä ja yksi singelissä. Jonkun verran pelasin ammattilaiskisoja. Siistiä, mutta siis joo, osoittaa vaan siis sen, että sitten tämmöinen kuin hidas kenttä, ja jos pallot pysyy suht simppeleinä, niin se suoritusvarmuus pistää semmoista kovaa matalaa peruslyöntiä, mikä tässäkin matsissa nähdään. Et se on ehkä just itsellä vielä varmasti se solidius, että sitten kun pallot kestää ja pitäisi saada semmoista kunnon matalaa peruslyöntiä, niin siinä ei ole ihan niin. Et kyllä teillä oli
hyvä tuota, vaikka tämä oli meidän kotikenttä periaatteessa, me ollaan pelattu tässä enemmän, mutta yhtä lailla sopii kyllä teillekin mun mielestä. Joo, tämä oli itse asiassa oikein positiivinen kenttä. Jäi hyvä fiilis, että niin mieti alkuun, että minkälainen se on, että niin kupla, ei se nyt kupla ole, mutta oma poika pelasi tenniskisat viimeksi kyseisessä hallissa ja oli kova tenniskenttä alla, niin oli sellaiset muistikuvat, että vähän kaikuu ja vähän sellainen kuplamainen, niin ei ollenkaan, että erinomaiset peliolosuhteet siellä. Joo, ja sitten tästä näin Noahi nyt sitten jo kans pitkään kerennyt jo vääntää ja ollaan paljon saatu hyviä reenimatseja. Ja Turussa ollaan saatu ihan järkevää joka viikko pelejä. Hyvä iskulyönti ja nyt on kehittynyt puolustamaankin ja hyvät peruslyönnit ja voisi ajatella, että hyvät volleyt. Ja pystyy voittamaan pistejä. Varmaan just, että missä seuraavat stepit vielä, että sitten tulee se semmoinen varmuus, että silloin tällöin tulee jotain hassuja. Ja sitten meikäläinen mä sanoisin, että varmaan ehkä tuossa A-ruudus etenkin, niin semmoinen on tietty perusvarmuus, mutta A-ruudusta musta tuntuu, että mun on vaikea ehkä rakentaa pisteitä tai saada sieltä sillain ehkä semmoista hyökkäyspainetta, etenkin volleiden puolesta. Niin se on varmaan semmoinen, missä pitäisi mennä eteenpäin. Mut hei, laitetaan pelikäyntiin, me kerätään jauhaa näistä koko ajan sitten vielä lisää. Niin. Ja siitä Noa laittaa pelin käyntiin. Ja tosiaan tää siis tällä kentällä pystyy hakemaan ulkoa. Tuossa toisen puolella on oikeasti hyvä tila. Että siinä käytännössä mahtuu mistä vaan lyömään. Sitten toinen puoli, niin siinä on semmoinen OK-tila hakee. Mutta jos on semmoinen kikki, kun potkaisee hyvin tuonne sivuun, niin se saattaa mennä tuohon kentän rautaan. Ja ei ole sitten ihan semmoinen rajaton tila. Et jos se sinne menee, niin se on käytännössä sit piste ohi. Joo, kyllä itse täytyy sanoa, että padellissa yksi niitä hienompi juttu on tällaiset erikoispisteet, highlightsit. Niin, ne luo sitä fiilistä, että miksi tätä oikeasti pelaa. Ja välillä tulee niitä hetkiä, että pitää kaverille antaa sellainen vähän sopivampi, että tulisi se smässi ulos ja voisi sieltä lähteä hakemaan. Joo. No, make pallo. Joo, mä sytyn niinku kans näin dormiloonat. Ja ehkä jopa nyt, kun mä oon pelannut A-ruutuun, niin siinä tulee se roolitus. Kyllä arvudustakin voi olla tuolla edes hakee vajaa iskuja ja muuta, mutta se jotenkin, jos on kaksi oikea kätistä, niin se on tosi paljon luontevampaa melkein, että se B-ruutu on sitten ehkä just enemmän siinä. Että se on ollut itsellä semmoinen, ehkä jopa kaivannutkin välistä B-ruudua semmoista, että pääsee siinä muuten tuli vastaan, eikä löytillä jo haukoa, että sitten me ollaan Janne yllätty, kuin paljon se mun seuraava nousi. Joo, mutta tähän on ihan yhtä maaliin, hei, 5-0 pisteet teille tässä vaiheessa. Aha, niinpä se onkin joo. Aika hyvän pelasi Janne sinne ja teikäläinen pääsee rätkyttämään. Joo, sen oli Jannelta sellainen sopivan mittainen, oikein lurksahti sinne alas. Tuossa itse asiassa toi pallohan pomppasi aika matalalle tuolta seinästä. Joo, se oli tosi vaikea pallo sieltä. Joo. Sitten sä tulit hyvin sen, näit sit sen ja hyvällä syötöllä. Mielestäni Janne pelaa hyvin A-ruutu. Janne ehkä voisi kuvailla, että se pelaa aika iso, tykkää pelata niin kuin iso A-ruutu, että tulee vähän saman tavalla, jos oikeakätinen pelaa B-ruutu ja tulee jeesaa sinne. Joo, sitten jos miettii tätä meidän niin kuin pelaamista, niin yleensä puhutaan niin, että... Ja se on mä keskeytänyt nopsaa tuohon, mutta toi, siis varsinkin nyt kun pallo on vaihtunut retornista tuohon Wilsonin palloon, niin, ja tämä on vielä suht hidas kenttä, niin mun mielestä toi pallon omalle puolelle lyöminen sillä lailla, että se menee yli 3 metriä, niin se on välillä ihan poskettoman vaikeaa. Se on kyllä totta, joo. Mutta siitä olin tuossa sanomassa, että jos miettii tätä meidän pelaamista, Janne on A-ruutu ja mä oon B-ruutu, niin kyllähän meidän roolitus melkein on niin päin, että mä pelaan vähän niin kuin A-ruudun pelaajana. Joo. Ja sitten Janne on meillä se, kuka sitten niin kuin vasurina ottaa ne keskustan pallot ja hyvällä iskulla sitten pystyy niitä pisteet tuottaa. Joo, ja mun mielestä sullakin on hyvä isku, että sitten sulla on varmaan se kikki-isku. Katsotaan, että heti me nähdään. Ei saa. Nyt se oli seuraa huono, että ei päässyt voittamaan sitä pistettä. Joo, se oli ihan tarkoituksella hämätty kaveri vähän. Ei, mutta siis kyllä sulla on niinku se tekniikka siihen iskuun. Tuolla sitten, jos lyö päin, niin tuolla sitten se pisteellä. Joo, mä itse asiassa muistan tuon iskuun ja mä ajattelin, että nyt ollaan takana, että ottelu alussa pitää vähän hakea sitä fiilistä, että lähteekö täältä. Niin sehän ei osunut pallo juuri ollenkaan. Joo. Ihan kultainen. No kato. Sitten sulla on mun mielestä hyvä maltti, tiedätkö, tuohon, että sä lyöt semmoista aika peruspandeja mun mielestä.
niin kuin tuolta tosi hyvin, että sitten mun mielestä moni tennispelaaja, niitä on vaikea liian, tiiäks, lyödä sieltä ylhäältä, just tommosti, et sä tosta ei niin kuin, tiiäks, mitään virheä. Joo, kyllä se vähän sellaista asemataisteluahan se on tää pelaaminen mun mielestä aika paljon padelissa. Ja siinä pääsee nyt ratkaisi. Joo, se jäi vajaaksi, niin kun sä puhuit tosta pallosta, niin Janne hoitikin sen tyylin. Joo, mut siis hyvän näköinen isku, hyvä tekin, toi, se on vaan tosi paljon vaikeampaa just se. Tossakin, että se pitää saada tosi hyvä osuma sinne. Ai. Joo, nälkäisesti tulit vastaan. Joo, vähän ehkä toi näyttää vähän holtittomalta tällä, kun katsoo tuota kameralta. Et tiiäks, että se ei ole silloin kontrolloitu. Et itse asiassa yhden coachin kanssa tuossa paraltiinkin, että sitähän niin kuin puhutaan, että split steppi silloin, kun kaveri osuu palloon. Mut väli jos on liikkeessä, niin sitten se, että sen split steppi ottaisikin jopa vähän ennen. Oli muuten mun pallo. Totakaan ei löydy ihan tavallisista pelikirjoista. Joo, ei, mutta Janne muisteli, että hän on siellä. Muistaaks sen Bilbaareissa, oliko se tsekkejä vastaan? Ei, se oli se Saksa peli, se oli just se puoliväliraottelu, se oli matsipallo. Sitten Jannehan juoksi siitä tuollaan kentän poikki, sitten se ujutti sen tuohon rautaan. Joo, poihalla. Ja siitä me juostiin sinne kentälle. se oli hienoa. Joo, mutta toi split step on sellainen, että niin kun jos katsoo vaikka harrastepelaajia, siis onko se sitten tennis tai padel, niin se kyllä unohtuu. Todella monelta, että yrittänyt sitä, itse vaikka junioreille tennistä kun valmentaa, niin yrittänyt siihen puuttua tosi paljon, että ilman sitä niin on todella vaikea pelata hyvin kumpaakaan, tennistä tai padelia. Joo, kyllä se on ihan niin, hyvin tiputit jalkoihin. Mä osasin joudun, mä muistan ton pallon. Mä olen niin ihan varma, että se tulee siihen, mutta sit se tippui niin hyvin, että voisiko pitänyt ottaa askel eteenpäin tai sitten vaan olla paremmat kädet. Jompikumpi. tai molemmat. Joo. Ei, mikä sun tähän ajatus, että monet sanoo, että pehmeiden käsien kanssa joko synnytään, että se on tai ei ole. Miten sä näet? No, joo ja ei. Siis tavallaan se, että kyllähän joillain on pehmeämmät kädet niin kuin luonnostaan, mutta mitä enemmän sä oot leikkinyt palloja mailan kanssa, erilaisten pallojen, erilaisten mailojen kanssa, niin kyllähän se sieltä kautta tulee. Siinä on itse asiassa aika hyvä lyönti, olin tyytyväinen tuohon, että aika paljon terävämpi ja aika matalalle jäi. Joo, ja just tommonen siisti, voidaan katsoa, meneekö noita yhtään sulla tässä niin kuin seinillä, mutta et toi on ehkä semmoinen oppikirjaesimerkki periaatteessa sellaisesta bandesta, että tälleen niin kuin ratkota pistettä, vaan just, että pedataan sitten ehkä sitä seuraavaa lyöntiä ja on se virheetön ylälyönti, että sitä haetaan. Ja heti teillä kaksi murtopalloa. Joo, siinä oli voidaan laskea, että tuo oli ensimmäinen verkkonaahon kautta. Joo. Niitä muistaakseni tulee useampi tässä matsissa. Niin taisi tulla, mutta kyllä tämä on tuuri ansaitaan ja sullahan on tiedätkö, että sä pystyt pelaamaan, sulla on niin hyvät peruslyönnit, että sä pystyt pelaamaan siitä tosi läheltä sitä peruslyöntiä verkkonauhaa. Et totta kai se on sitten olla päivästä kiinni, että mitä siinä käy. Oli ihan hyvä lobby. Hyvin Janne tuli sieltä paikkaan. Ja toi on ehkä mulla se vaikee. Tuommoinen puolivollei tossa. Joo. Me itse asiassa eilen mietittiin peleillä. Tossa kun oltiin, niin sitten ehkä tossa liikaa yrittää, tiiäksä, liian varovasti siitä puolivolleita. Että se pitäisi melkein niinku lyödä. Et musta tuntuu, että mä en ikinä lyö sitä tonne takaseinään esimerkiksi. Että sit se mun virhe tommosesta puolivolleen tilanteesta yleensä on just se, että se lähtee, tiiäksä, tollain niinku löysästi. Että sit se vaan niinku jää siihen. Nyt on hyvä paine sieltä Jannelta. Joo, Janne tuli hyvin koko ajan askeleen vastaan. Otti sen split stepin ja pääsi aina vähän lähemmäs. Ja pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa. Mutta sitten tällä kertaa nyt jäi verkkoon vika. Joo. Mutta joo, niin muutaman kerran ollaan sun kanssa pelattu, että sä oot ollut mulla siinä A-ruudussa vieressä. Niin mä oon sitä vähän niin kuin puhunut. Tulipa hienosti Noalta siinä. Ja hyvin mä olin siellä asemissa näki, että tulee Noalta ulkohaku, mutta sai sen verran hyvällä kulmalla, että se menikin sitten suoraan yli. Joo, pääsi laittaa alas. Joo. Mutta on aina siisti. Mutta niin tosissaan siitä oli sanomassa, että kun sun kanssa ollaan pelattu sit vierestä kun kattoo, niin välillä ehkä voisit olla vähän terävämpi joissain, että kun sä liikut hyvin, sulla on niin äärimmäisen hyvät jalat, niin B-ruudussahan sä tuut tosi napakasti sinne lähelle verkkoa. Joo. Niin myös tuossa A-ruudussa, niin siinä on taas vähän korkee, ton olisi pitänyt saada jalkoihin. Jep. Nyt oli. Joo, tässä ei ihan saanut kuvakulmaa sillä lailla.
että olisi... Siinä oli taas hiljainen, olisi pitänyt vähän päästä terävän. Joo, vähän eteenpäin. Se oli hyvä. Tämä se oli erinomaisen. Taas hyvä. Tämä on hyvä pallo. Hei. No hei, tämä on padeli. Tämä on padeli, joo. Tämä on oikeasti tosi kiva, että sit sitä pistettekin. Ja sitten mun mielestä iskulyönnit, niin tiedätkö, että se ei voi olla enää semmoinen perus... Aika oli hyvä mitta sinne meidän väliin. Se oli hyvä. Mutta oli hieno piste. Oli hyvä pallo. Mutta tiedätkö, että se pallo viimeistelykin, että jos se vaan räppäsee, niin se ei ehkä niin helposti, se ei sit vaan niinku tuu sieltä. Et mun mielestä se on tosi kiva elementti sitten. Mä voisin kuvitella, että aika hyvää tekee tiedätkö, suomalaisen padeliin. Joo, kyllä niin Temmon vaihtelu on kans yksi, että nyt siitä janneltais vähän rauhallisempi, hyvä mittainen. No, no se oli seinillä. En tiedä, olisiko, mä luulen, Noahki oli siellä asemissa. Oi se. Mä luulen, että se... aika, en usko, että olisi riittänyt, että se olisi tullut yli kolmessa puolessa. Ei olisi missään nimessä, se oli, tämänkin mä muistan, se oli kärkeä. Ja flättinä ei olisi mennyt, olisi kaipannut vähän yläkierrät siellä. Niin sanottu kicksmash. Kicksmash, aina puhutaan kicksmashista, jep, jep. Mut ei, siitä kahteen kahteen. Tasaista vääntöä. Mä kysyin tuossa, mä olin Jannen kanssa just tässä edeltävästi. On sullakin perusyleinen, jos joskus tapahtuu tolleen. No, ehkä enempi silloin, kun ollaan tuon nurkas. Mun mielestä on kyllä hyvä, miten, tiedätkö, jos se olisi mun tunnit, tiedätkö, mä oon aloittanut padelin totaalisen nollasta ilman mailapelejä. Jos se olisi mun tunnit, mä luulen, että sä olisit aika harjatua kulmassa. Mulla on semmoinen fiilis. Joo. Sanotaan näin, että mä en ehkä padelia niin... olen harjoitellut, että tykännyt käydä pelailemaan ja 3 vuotta sitten tuli... Katsokaa, siis tämä sitten ehkä niin kuin näkyy, että hyvää peruslyöntiä tuohon kroppaan, niin välillä tosi ilkeä. Musta tuntuu, että omat volleit menee herkästi semmoiseen blokkaamiseen. Joo. Siinä tuli helppo. Se oli helppo, joo. Mutta tosissaan vähän reilu 3 vuotta sitten, kun Hausessa järjestettiin tämä ensimmäinen Xmas Games, niin mä muistan, kun lähtiin Talissa Sjövalin Maxin kanssa ja hän kysyi, miksi käy pelaa padelia. Mä pelaan lätkää ja tennistä ja kössiä ja sählyä ja luettelin kaikki maailman lajit, mitä sit löytyi. Ja sit Max sanoi, että eikö se olisi kivempi, että olisi hyvä jossain, ei kaikessa niin kuin keskinkertainen. Joo. Ja sanoi, että hän lähtee ihan milloin vaan pelaamaan ja en edes tajunnut, että Max on mukana siinä kerahallien touhussa. Ja sitten laitoin Maxille viesti, että hei, siellä on joku tällainen höpöhöpökisä, että lähdetkö pelaamaan. Ja me sijoitettiin ykköseksi. Oliko se oikeasti ekan kerta? Se oli, no siis mä olin ehkä käynyt kerran. Siinäkin heitä hyvä pande. Joo, oli. Kerran kahdesti lyömässä sitä ennen. Ja sitten käytiin Maxin kanssa, oli kahdesti, me käytiin harjoittelemaan ennen. Ja voitettiin eka peli ja sitten oli tämä mun punapaitainen kaveri tässä vieressä, Vuorinen. Ja Emma Laine oli vastassa. Joo. Ja nehän niin kun pisti mut sellaiseen mankeliin, että... Hävetti olla kentällä, mutta sen jälkeen mä innostuin, että tässä on kyllä niinku elementtejä tässä pelissä. Ja kyllä 3 kertaa viikossa tuli käytyä pelaamassa ja sitten muutaman kerran Maxin kanssa 2 Pekkaa yritettiin ja Jannen kanssa. Että vähän saisi jotain hajuja, että mitä kannattaisi. Ai vitsi, kärjellähän onkin tuonne. Olipa hyvä siihen sivuhäkkiin. Ja ei ihan riittänyt se mun isku ja Janne osui kärjellä siitä. Hyvin Noah sai reagoitua siihen. Välillä vajaat iskut, kun saat jonkun tökkäsyn, niin ne on niin kummallisia tilanteita, että tuo kentällä niin pitää pystyä vaan reagoimaan. Mutta yleisesti niin Suomen padeli, niin sehän on mennyt siis merkittävästi eteenpäin. Mm. Jos ajattelee niin pelin tasoa, että niin pelin tempo on ehkä hidastunut, että se ei ole enää niin sellaista tykitystä, mitä se silloin vaikka nyt 3 vuotta sitten, kun itse alkoi pelailemaan, niin oli. Ja, porukka on harjoitellut. Siellä on puolustuspelaaminen monilla aika hyvää jo. Joo. Ja niin ei sillä tavalla niin kalpene monien eurooppalaisten maiden kanssa. Tietenkin kärkimaat tuosta asiaa ihan erikseen. Joo, kyllä se on kovasti. Olisi huolestuttava, jos ei menisi eteenpäin, mutta kyllä musta tuntuu, että täällä on oikeasti aika paljonkin se mennyt. Ja nimenomaan oikeasti kaikki enemmän tai vähemmän reenaa, ettei sitä enää sillä lailla sitten pärjää. Joo, se vaihdettiin puolia ja ai heti. Peruudun mies ei arvutu, ei tiedä mitä pitäisi tehdä. Joo. Mitäs meidän? Eli kolme tilanteessa mennään. Itse asiassa kun olen kerran tämän kattonut aikaisemmin tämän pelin, niin tämähän on ihan ympäri pyörä. Joo. Ja tuolla on ihan, tostakin Janne tulee hakettoon ja nyt tässä. Mä siis Jannen kanssa just juttelin, mikä oli tiedäksä pelistrategia. Ja kyllä teillä oli niinku semmoinen selkeä, että lähette kovaa peruslyöntiä tulee etenkin, kun mä oon tuossa verkolla. Ja sitten Janne sanoi, että sit
sitten kun tulee se paikka, niin kun, muistaakseni siinä toisessa erässä oli etenkin enemmän semmoisia, että sit jos mulla on joku peruslyönti tuohon keskellä, että sitten se tulee siitä niinku räppäsee vasurina sit sen pallon tuonne niinku peruutuun Noahille pahaksi, että sitten mun mielestä se strategia osuu aika hyvin. No siinä harmittava. Mä oon vähän reinoinut tuosta arvoa, että sais ton panden tohon. Et mä oon löynyt tuota aika flättinä. Joo, niin noin, toi oli aika sellainen työntömäinen siihen. Että joo, ja semmoista mä oon yrittänyt. Vähän turha virhe oli jopa. Oli turha virhe, että sitä ei tarvitsisi niin pienellä marginaalilla. Tässä meillä on tuolla, tai no valot on tuossa sillä lailla, A-ruudun lobby, ja sitten kun se tulee, niin no valot on tuossa aika sillä lailla mukavasti, että niihin pitää, se pitää vähän niin kuin nähdä se pallo, ja sitten samaan, että jos B-ruudusta menee hakemaan, tiedätkö vähän A-ruudun puolelle sitä vivuoraa, niin se tulee aika pahasti siihen. Mm. Ja näin, kaksi helppoa virhet, ja tasan 30. Ja kakkossyöttö. Eikö se aina sanota Game 7? Eikö se tenniksessä ole semmoinen? Tämä on se maaginen 7. peli. Joo. Nyt lähtee minusta aika terävä. Niin lähti. Ei kun tää oli se tarkka. Ai kun laittoi hieno. Mä näin kun mä otin mailan välistä pois ja sit se oli millin kentässä. Hieno lyönti. Kaksi murtopalloa annoittee sille. Ei jo nyt mä tiedän mitä tästä tulee. Ehkä. Katsotaan. Oiko oli lähellä. Ensimmäinen. Joo, mutta tää on se, mutta tää on kun se itse ansaitaan. Mä en tiedä, että sä haet sen niinku just sitä nauhaa hipoa. Mulla ei ole esimerkiksi ne peruslinjat, ei ne ole niin tarkkoja. Nyt sä oot silleen, otetaan napsu ylemmäs. Huikea. Mutta ei mitään, piste jatkuu. Piste jatkuu, oli hyvä lobby sieltä. Hyvin hakinoa, joo. Edelleen hyvä, tarkkaa. Mä en tiedä, pystyin mä puhumaan tuossa. Ei ole mitään hätää tässä. Nyt. Oli huono. Ja ai että, no ai. No, tosta pitää saada painetta. Se ei ollut kyllä ansaittu piste, että meikänään laittoi aika pahasti mut sieltä takaseenästä ulos. Joo, mutta mä itse asiassa muistin, että se olisi päättynyt siihen, heti siihen. Syötön palautukseen nauhoista, mutta siitähän se piste jatkuu. Näppärästi. Hyvin tuli jeesaa tuohon, mun mielestä tuossa laittoi hyvin noa, tuollaisen rauhallisen. Toi oli mulla, jos mä sanon pikkasen syvemmällä se, mut toi... Joo, se sun siirto. Niin siinä keskellä. Oli mun mielestä olisi ollut paikka, että mä olin siellä ihan takana, Janne oli takana, että siinä olisi ehkä ollut sellainen niin paikka vähän räppästä kovempi. Joo. Yksi juttu, mitä niinku helppo, siinä oli HK perus. Yksi, mitä kattonut, mulla ei hirveen monta semmoista oikeasti vahvuutta. Mä oon mielestä ihan okosti lyön tota viboraa tosta. Ja mulla on kämmenvolle on ihan ok tosta A-ruudusta. Mut sitten, mun mielestä Janne otti aika hyvin tässä matsissa pois sitä sillä, että se puolusti suoraan ilmasta monet semmoiset kämmenvolleet, kun olisi mennyt tiedäkö sinne syvään. Joo, kyllä. Nyt tulee painet meikäläisen kulmaan selkeästi. Tää sulla ihan padelpiste. Lokkia. Tuon mä muistin. Hieno. Mä sain sitä pientä no-lookia yritin hakea siinä. Ehkä jopa onnistukin. Kyllä siinä vähän oli sivuinen mun mielestä. Mut siinäkin oli hyvä piste. Sellainen kysymys, että juttelette sitten paljon Noan kanssa, kun te pelaatte tossa. Että tulee se lobby sulle, se liikut taakse. Sähän et näe, missä me ollaan sijoituttu. Niin joo. Tuleeko sieltä Noalta vinkkiä, että A takana, A puoliväli tulossa? Joo, kyllä ollaan koettu ihan sama sitten kenen kanssa pelaa, niin oikeasti ottaa tavaksi sitä. Taas hyvä pande sulla tuolta, se on solidi. Mut sitten, että saisi tavaksi sen, että saa sen hyvän info sieltä. Hyvin Janne hoiti taas. Joo, ja siinä on ehkä vähän sellainen tilanne, että Janne saa hyvän paikan painaa kulmaan sinne Noahille. Ja siis noissa tilanteissa mä sanoin, että totta kai monta kertaa myynyt tuossa Noahin, mutta sitten on joitain tilanteita, missä Noah voisi kanssa hakea sen, päästään lasiin ja sitten ottaa rauhoittaa sen vielä. Että nois joutuu turvautumaan vielä liikaa mun mielestä käsiin. Tässä me pelin 3-15. Oliko tää ensimmäinen? Mä just kehunnut, että sä et ole ylhäältä tehnyt tuommoista pandevirhettä. Se taisi olla eka yksi mässi oli seinillä ja pari volleita. Joo. Mutta se oli vähän huolimatta. Tässä on 30. Se oli Jannelta erinomainen, päästi asemiin. Joo, se on hyvä se pahari. Musta tästä näyttää niin selkeältä, että miksen mä vaikka mennyt tai eikö se menee läpi.
Ja sitten seuraava lyönti, sen ei tarvitse paljon nousta teit vastaan, niin sitten siitä jo sai tuon paineen. Mutta tässä on nimenomaan se, että pitää pystyä liikkumaan joukkueena. Että jos yksi lähtisi nousemaan verkolle, se toinen puoli jäisi ihan vapaaksi. Että pystyisi puhumaan kavereiden kanssa, että nyt on niin kuin A takana tai muuta, että pystyy sinne siirtämään. Ja sitten, että rintamana yrittäisi liikkua sinne verkolle. Joo. No, siinä on klassista padelia. Siinä... Tuliko sieltä ulos kovento? Mutta toisaalta niin Janne taisi vähänkin näyttää. Hei, golden point. Mutta Janne taisi näyttää siinä, että et häne olisi pitänyt tulla sieltä. Mä luulen. Joo, meillä aika usein on se, että joo, se oli mun pallo. En nyt jaksanut lähteä. Vitsi, mä ärsytin toi. Oi, tuli lähellä siinä. Ja Noah otti hyvin väisti, koska katsoi, että mä kerkeen sinne. Et ei ollut ihan, se oli pienestä. Sekin oli ihan ympäri pyöreä kultainen. Se oli periaatteessa teillä ihan hyvä paikka sinne. Joo, pienesti. Haru tunne ohi, pelaa hyvin, se pystyy ottaa sellainen jeesaa, kun no, hyvä liike, niin pystyy, tiedätkö, tulee niihin kaikkein vaikeimpiin palloihin, mitkä olisi mun vasemman olkapää tuossa puolella. Ja Noella on hyvä käsi myös, että pystyy lyömään terävää ja vähän pehmeämpää, että on kyllä taitava kaveri. Ehkä vähän sellainen fiilispeluri kanssa, että sitten kun on fiilis päällä, niin sitten kyllä on aika pysäyttämätön, mutta sitten voi olla, että välillä vähän lannistuu. Joo, tossakin oli just tuo tosi hyvin jees. Ja sitten oli tämä, kato, päästäänkö? Näki heti, että nyt on kettumainen, että tullako vastaan vai päästetäänkö, ja sitten oltiin kuusas. Ei, mutta toi oikeasti maksilyä tuon tapastuolta B-ruudusta mun mielestä kanssa jonkun verran, että se on tulee sivukierteellä tuohon sivulasi, ja sitten se on sen verran löysä. Ai, toi oli meidän pajakkala, eli pakko nostaa pajakkala esiin flättinä tonne. Mutta siinä mä sain hyvät infot Noahilta. Että sä tulet eteenpäin. Joo, kyllä. Niin sitten sen pohjalta pystyy tekemään sen lyöntivalinnan. Mutta sen on huomannut noissa, kun on muutamia CMissä ollut mukana, että se puhemäärä, niin sehän on valtava. Että katsottiin ruotsalaisten pelejä, niin se oli käsittämätön, että kuinka paljon siellä puhuttiin. Että koko ajan suu käy. Joo, ja mä luulen, että se on se hyvä tapa, että välillä jopa totuttaa siihenkin, että sitä informaatiota ei voi olla liikaa. Ja tässä muistaakseni mä oon... Noitten taulukon, pistetaulukon kanssa tuolla jotain sähläsiä. Mä tein tässä samaan aikaan tilastoja pisteitä, laitoin tonne niinku. Niin sitten mä jotain siellä sählä, eli ne ei aina ole ihan oikein suunnilleen. 5-4 syötetään erävoitosta. Mä voitin yhden tämmösen verkkomiekkailun teikäläiset vastaan. Siinä sä tulit nälkäisesti hyvin vastaan. Mut se oli hyvä pahada, ja sitten tietää, että jos sen saa nopsa painettua ton verkon yli, niin sit... Se pallo nousee sieltä hiukan, että siinä on se tontti sitten. Saitte aika hyvin verkon haltuun. Hyvä lobi. Lobi. Vähän niin kuin, mut tos, vitsi. Mä sanon pallosilmästä, pelisilmästä, pelilukuun, tiiäks. Niin sä ennakoit ton lobin tosi paljon aikaisemmin. Joo, se oli kyllä aika hyvin nähtävissä, että tulee sinne. Hyvin taistoja. Hyvin sai takas muuten noa tosta. No, ei ollut mikään helppo. Sitten Mutta siis tiedätkö, mä oon sanonut etenkin vähän vanhemmille pelaajille, kenellä ei ole niin räjähtävä liike, niin mä sitten pystyy ennakoimaan, niin jos kaveri, etenkin niissä harrastepeleissä, että jos se sit huijaa sua ja laittaa chigita, niin sit sä voit vaan taputtaa silloin tälle, mutta jos et sä ikinä edes yritä haistella, niin sit on jo niinku myöhässä. Joo, tosta tuli hyvä juttu meille Nurmi-Oukusta, mutta katsotaan se tästä, kun se aletaan eka erä. Vähän vibora, sivun kierre. Joo, siinä oli pieni. Se vähän yllätti mut siellä. Joo, siinä oli kyllä ihan niin kuin ajatuksena yrittää saada sellainen siihen nurkkaan. Joo, siinä olisi ollut iso taso kuitenkin. Eikö mitä se on teillä 5-4? 5-4, 35, syötetään erästä 3 pistettä ollut ja kaikki ihan ympäri pyöreitä. Tarkoituksella vähän lyhkäne, ettei vaan Noa pääse. Noa oli valmiina odottaa siellä. Joo, mä muistan. Meillä nyt äänet niinku, mun mielestä mä huusin tuossa ulos, mä luotin suhun sen verran, että sä painat sen kiki yli. Se ei ollut taaskaan. Mä tulin sieltä ihan hyvin perään, mut sit se meni just siihen väliin, tiiäks. Mutta mun mielestä, tuossa puheesta, mun mielestä mä koolasin ton ulos. Joo, mut se oli ihan oikea huuto, koska se näytti, että tosta se pitäisikin laittaa. Niin, se näytti ihan hyvä tekniikka, mutta se on vähän niinku tuhnu. Kyllä. Mun mennään toiseen rattolaan kans yksi. Se tulee sen huudon kans. Siinä jännä, että vähän äkäisemmin.
No niin, ensimmäinen erä päätökseen 6-4 lukemiin ja te klaarasitte 3-3. Joo, tähän oli kilpailijoita. Joo, tähän oli ihan ilmanen erä meille, että tuossa katsoo, niin jokainen statistiikka, niin meillä on enemmän. Meillä on myös helppoja virheitäkin enemmän. Miten teillä on, tämä Forsen eroiskin teillä on enemmän. Tämä on meikäläinen tehnyt nämä tilastot samaan aikaan. Mä en tiedä, miten se on mahdollista, mutta toi oli tosi vaikea tehdä. Ja mun mielestä tuohon mä laittaisin mieluusti myös semmoisen niin kuin lahjakategoriaa, että jos, tai passi, että jos mä annan niin kuin sulle ilmaisen pallon ja sitten vaikka Janne viimeistelee sen Noahin kulmaa, niin, ja sitten Noah, se on niin kuin Forsen erolla. Sitten sen tulee semmoisia tilastohäikkiä, että sitten mun mielestä on kiva katsoa näitä just niin kuin nimenomaan joukkoja. Syöttöpisteet puuttuu tosta. Et ehkä me sitten niitä saatiin teiltä vähän enemmän. Mutta siis ympäri pyöre, kolme kultaista. Joo. Mun mielestä hyvä erä ja oli paljon semmoisia pitkiä palloja ja oikeasti niin kuin vääntämistä. Ja kuitenkin voisi ajatella, että ehkä niin kuin enemmän kuitenkin loppui hyvin suorituksiin pisteitä kuin sit ihan, niin kuin, ihan ilmaisiin helppoihin. Vaikka niitäkin aina sitten on. Joo, mun mielestä ihan laadukas erä. Joo, eikä näitä. Ei mennä näitä sen kummemmin tarvi. Katsotaan toinen erä ja mietitään sitten hei lisää. Ja sit toista erää käyntiin. Se tuli hyvä syötöpallo, se oli tosi matala niin kuin tuosta kuvasta näkyy. Te tulitte heti ton perään verkolla. Multa ihan ok ylälyönti. Se oli järkyttävä katastrofi. Mutta tiedätkö, että jos tuutte vastaan, mä saan sen info, niin sit jos sit koittaa pelaa jalkoihin tai sit kova päin. Kova päiten toimii. Niin, että sitten ne espanjalaisetkin ne huutaa firme. Tiedätkö, pelaa napakka, jotta se kaveri joutuu enemmänkin blokkaa sen. Että se ei pääse tiedätkö, sit sijoittelemaan. Että jos se pelaat semmoisen löysän, mikä jää vähän korkealle, niin sitten pääsette oikeasti niskan päällä siinä. Tuo voisi mennä pikka, tuossa tuli hyvä. Tuo oli hyvä paikka laitettu. Niin mun piti sitä Nurmiokusta sen verran sanoa, että oltiin tuossa pelaamassa. Hän totesi, että se on hauska katsoa. Että ensimmäisen erän aikana koko ajan kaveri on rinnalla. Sitten kun on toka erä, niin kaveri aina hiipii sieltä niin kuin pari askelta perästä. Että ennakoi niitä tilanteita, kun kerroit, että nämä kokeneimmat kaverit ei niin välttämättä on räjähtäviä jaloistaan, niin ehkä se on niin peliluku, mutta toisaalta myös se, että kropasta alkaa tulla tietynlaisia tuntemuksia, niin pitää vähän muokata sitä omaa liikettä kentällä. Joo, mutta siis näin se menee. Ja siinä Janne vei muuta karkin, mailla oli valmiina. Tämä oli hyvä piste, Janne on pelannut tosi hyvin pisteen. Ja siinä oli just... Taas vei karki. Mutta siinä oli tietysti semmoinen, mä pääsin painamaan hyvää kämmenvolle, hävytön. Toi oli hieno blogi. Joo. Tuli mennä aika kovaa. Hienosti laittaa Noa sinne häkkiin. Oli hyvä piste. Mutta toi tuli varmaan jotain 150. Me joskus otettiin sen tutkan kanssa, niin pahda lähtee monelle kovempaa vielä kuin isku, koska sä saat enemmän helpommin jaloista voimaa. Jannellahan on äärimmäisen hyvä toi pahde. Niin se on ihan Suomen parhaita. Joo, mä en tiedä miten se vaan sattuu sun mailalla. Hyvä isku, hyvä suunta. Oli. Koska toi, että vaikka sä nyt olit siellä mukaan, niin sit kun sun toi ihan reunas, niin siihen on vaikea heittää. 1-0. Joo, nyt on taas toi tulostaulu, miten sattuu. Eikö on se johonkin? Joo, ei me tossa katsottu mitään sen kummosempia muutoksia tossa. Tiedätkö sä funtsittu eka erän jälkeen, että se niinku olisi voinut mennä miten vaan. Toi oli helppo, kun olisi voinut ottaa jo ennen. Mut hyvin me pidetään silti verkkoa, mitä hätää. Siinä on hyvä volle ja hyvä paine. Nyt oli vähän ehkä puheen kanssa teillä haasteita. Joo. Kyllä, että no Janne sai hienosti. Otti. Ja siinä tuli Janne haistelee, mutta sen mä taisin koolata. No ok. Hyvä pallo. Joo. Helppo lobivirhe, mutta hyvä niin kuin aihe siinä. Kaikki oli fiksu. Mä yleensä katselen monesti lyönnin valintaa, tiedätkö siinä. Että minkälainen on lyönnin valinta ja sitten sen mukaan. Että jos tiedätkö väli menee just joku lobisi. Tai... No ei toinen, mä muistan myös tämän kärkipoikkoja takaisin. Mun mielestä oli lyönnin valintana ihan hyvä. Ja Noa odotteli jo siellä valmiina, että tohon sitä kohta tulee. Akkehan pelaa paljon nykyään fake smashia ja sitä mun mielestä tulee pikkuhiljaa. Etenkin tämmönen kenttä, missä saa hakea ulkoa. Joo. Niin sitten sen kanssa pystyy kikkailemaan ja pelaa. No niin, just. Mä en edes muistanut, että toi tulee sieltä oikeesti. Kyllä vanha koirakin voi sitten pujoppi hei. Joo, mutta siellä on ihan eri peri sitten, niin kun ulkoa saa hakea tai ei saa hakea, että sunhan pitää miettiä ihan eri tavalla se. Joo. Joo, aruudusta mä en ole ihan hirveästi. Meillä ei oikein Turus vasureisilla, että ketkä laittaisi palloa säännöllisesti pihalla, niin se ei ole niin helppoa. Mutta kyllä sinnekin käytännössä samalla tavalla, vaikka sä oot oikein kätinen, sit sä menet sinne
ulos vaan juokset ja se tapa, sit miten sä niinku voitat sen pisteen, sit sä pelaat sen rystyyn tuosta ovesta. Tai sit sä pelaat kämmenellä sen tuolta. Hieno tolle. Piste jatkuu. Hyvä kontra. Tuolla on semmonen kymppi varmaan korkeut suunnilleen. Siin Noah luotti suhun. Niin luotti, mutta se oli tarkoituksella kyllä vähän sellainen rauhallisempi, kun näki, että Noah oli menossa jo ovesta ulos. Joo, tohon tarvii sen peliälyä sit jo. Mulle ei ole tällaisia lahjoja. Hyvä pande. Näki heti tuon vaikea. Joo. Se tulee riittävän tuollaisen laakana. Ja tossakin jos... mun mielestä se, että pystyisi vähän niinku varjoimaan sitä, että Maxhan on siinä taitava. Hän osaa käyttää niinku eri tavalla, eri pituutta ja sitten osaa laittaa sinne sivuhäkkiin, ettei tule koko aika ihan samaan kohtaan. Että se on silloin huomattavasti hankalampi puolustaa. Joo. Ja Mikki on toinen, mikä aika nihkeä, kun se tulee... Itsekään varmaan aina tiedä Mikki, mikä lyö niitä lyöntejä. Siinä otti Janne taas sen kämmenvolleen sit suoraan ilmasta. Se, mikä hän tehnyt siinä hyvin. Siinä oli tuplalasit vaan iskus, pääsit hyvin tiputtaa siihen jalkoihin. Yksi, mitä mä oon tuota... Tämä muistin, mä laitoin tuon kattoon. Mulla ei ollut niin kiire. Ärsytti se piste yhtäkkiä. Oikos tää on 0,40 sitten? Oh. On töitä edes. Tää oli ihan ok tohon keskellä. Lurpsahti. Ja verkkonauha, oliko se nyt sitten kolmas? Joo, tommonen varmaan kolmas. Ei niitä niin paljon tullut. 2-1 breikillä. Joo. Yksi semmonen, mitä mä oon koittanut omasta tekniikasta parantaa ja etenkin tässä pelissä huomaa mun mielestä noissa volleissa. Muutamat volleet kun jää vajaaksi raudan kautta sinne. Joo, se vähän oli onni kyllä siinä. Ja Noah oli valmiina taas. Että... Joo, mä luulen, että jos se olisi mennyt niin kuin normisti yli, niin... Olisi ollut aika sopiva Noahlle. Mä luulen, ja... Mutta siis omissa volleissa on hyvä, että monet katsojatkin voi sieltä ottaa, tiedätkö sä, miten parantaa sitä omaa volleita, niin väliin se alakierteen hakeminen ja monipadelisti, tiedätkö, että se on semmoinen jonkinlainen virstanpylväs, tiedätkö, volleen pelaamisessa opitaan laittaa vähän sitä alakierrettä. Sitten se tekniikkakin saattaa ohjautua siihen, että sitä painetaan, tiedätkö, liikaa alaspäin ja vähemmän eteenpäin. Ja mun mielestä sullakin on niin kuin hyvä, että painat, sä pystyt painamaan syvällä sitä volleita. Siinä oli Jannelta hyvä löytä. Oli erinomainen. Mutta toi on varmaan yksi Jannen parhaimpi, tiedätkö, tosta harvemmin tulee virhe tuolta ylhäältä. Tuommoinen flätti, fiksu pelikirja. Mutta ehkä harrastepelaajille se, että jos lyö volleen verkon alapuolelta, niin silloin keskittyisi vaan siihen, että saa sen blokattua ilman kierrettä sinne taakse. Ja sitten jos pääsee... Hyvin osu taas. Smash on oikein ollut vireistänä. Joo, mutta tuli se, mulla on hyvä smash. Ja toi tuli sen huudon kanssa. Joo. Mutta tosissaan, että sitten kun pääsee sitä verkon yläpuolelta lyömään, niin sitten silloin yrittäisi saada sitä alakierrettä vähän. Ja silloinkin, että jos sitä saa sinne syvälle ja ehkä tuopa, se on herkästi semmoinen asia, mitä painotetaan just ehkä liikaakin se alakierre, koska varsinkin sitten ne pallot, kun on siellä verkkonahan alapuolella, en usko, että olisi riittänyt. Ei, kyllä mä olin siellä vaan, niin dormilooma olisi tullut. Mikä? Eikö se dormilooma ole se nukkumatti? Dormiloona. Mikä dormiloona? Joo. Sinne päin. No joo, sinne päin. Se on mun mielestä yksi, se on ehkä padelin parhaimpia lyöntejä, kun se onnistuu. Onko tää se on? No, joo, tää oli hieno. Joo, tää oli hieno. Hyvä muistaa, että tuli vähän hätä siinä. Joo. Ja tästä piste vähän niin kuin neutralisoituu ja jatkuu. Sieltä hallittu lobby. Ai vitsi, kun toisi pitänyt laittaa keskelle tai jysäyttää. Joo. Teillä oli paikka iskeä. Oli. Ja sit täältä Mikko Viljelä. Mä yritin siihen verkkoon. Tuo oli hyvä haku. Mut siinä näki kyllä ajoissa sen, että Noah oli laittamassa sitä iskua ulos. Joo. Mut siis siihen nähden, että kuinka paljon säkin nyt oot padellin pelannut ja semmoisia kentillä, mistä sä hakee ulkoa, niin teeks, joskus pitää vaan koittaa ja katsoa, että hakeeksi sen oikeesti. Vai ei. Nyt sä hait kaksi kertaa saman pisteen aikaa. Joo. Siinä ensimmäisessä siinä tuli vähän kiirus, että sitten se sivukierteen sai yllättävän hyvin sen pallon sinne nurkkaan. Hieno pallo. Joo, oli. Ja siinä oli se yksi mun paikka, olisi voinut kanssa saada sen keskellä sen hiljaisen. Kyllä, kyllä. Se meni ärsyttävästi siihen suoraan Janne. Siellä on hyvin verkko hallussa. Tulee solidia peruslyöntiä. Joo, nyt on vähän hiljainen. Toi volleekin just siinä, että sit se se oli turha, mutta siis toi volle, että se menee sinne, jos siinä tulee vähän tuommoinen leikkaava, niin sitten se
pahimmasta, mutta se just siellä vähän hidastuu. Ja sitten siihen on niinku kiva, että hei, että laita tähän lobbyin tai laita peruslyönti. Ja se on niinku, tiedätkö, ehkä teit vastaan varmaan semmoinen, se helpottaa teidän peliä. Että se voi joillekin olla tuota... Taas Janne otti hienosti. Otti. Hetkonen. 1-3-15-40. Aa, niinpä se onkin. Hei, tää on se tuota... No mä muistan kaikkea. Joo. Mut se tuota... Volleen kun se hidastuu, niin ehkä sellään karrikoiden, että sit osa pelaajista se on niinku vaikeampi kiihdyttää sitä pallovauhtia itse. Mut kyllä mä nyt koittaisin siihen, että sais sitä solidia volleita eikä tähtäisi niin paljon sitä alakielä. Hyvä löntiä näin. Oli hieno. Hyvä volle. Hienosti tuo. Noah sai. Ja tuleehan sieltä se feikki smässä. Joo, ei uskaltanut enää lyödä. Ai, Noah tuli hienosti. Ja siinä Janne otti vähän tuolta, vähän testas. On tosi vaikea saada sinne oman puolelle. No. Nyt mä muistan itse asiassa nämä kaksi seuraavaa palautusta. Joo. Tai, no joo, palautusyritystä. Joo. Miten sun mielestä toi syötöpalautus, tämä on tyypillinen, ennen vai jälkeen lasi? Onko jotain vinkkejä tähän? No, me ei. Täällä. Vitsi, kun me ei nähdä tuota, mitä siellä tapahtuu. Joo, tää oli itse asiassa sellainen tilanne, mä mietin sitä, että tota, tulee rystyle. Mä yleensä mietin etukäteen, että mihin mä lyön sen. Että jos tulee kämmenen, jos tulee rystyle, että etukäteen ajatus, mihin mä lyön. Ja sitten rystyle, että otanko mä ennen vai jälkeen. Tossa se oli just siihen kohtaan, että joutui arpoa. Ja ajattelin, että toinen tulee varmaan samaan. Ja sit samanlainen säilys sinne. Joo, siinä ei auta mitään. Kyllä Jannekin naurattaa. Että... Joo, mutta siis sullahan on mielestäni niin yksi parhaimpia syötön palautuksia. Ja nimenomaan se matala kova toimii, tiedäksä, melkein tilanteessa kuin tilanteessa. Sitten mun mielestä sua vastaan, jos sen saa ihan sinne lasin juureen, niin siinä sä etenä on niin vahvoilla. Joo, mutta siis tuohon kysymykseen, että ennen vai jälkeen lasi, niin kyllähän sen jälkeen lasi melkein aina kannattaa ottaa. Että liikkuisi tarpeeksi taakse, saisi itselleen sen ajan, että sitten jos sä juokset kiinni siihen lasiin, niin välillä aiheutat itsellesi pikkasen ongelmia. Jep, mutta niin kuin säkin hyvin osoitat, että sit pystyy, tiedätkö, ennenkin lasi monesti ottaa hyviä. Yksi paras vinkki, minkä mä oon joskus saanut, että sit kun sä teet sen päätöksen, niin pysyy siinä päätöksessä. Joo. Että sitten kun sit tosiaan, että menetkö sä eteenpäin tai avaatko sen taaksepäin, niin jos sen muuttaa sen kesken kaiken, niin sit se menee yleensä sähäläämiseksi. Niin. Oliko tää nyt? Tässä oli, nopea game. Niin, tää tuli kuin varkain. Joo, tavallaan kun miettii, että 3-1-3 breikkipallo 4-1, sit saatte sen game itsellenne 3-2. Joo. Siinä olisi ollut momentum pistää vähän ahdingolle meitä, nyt se meni 4-2-0 toi äsken. Joo, en mä sitä se kyllä huomioi. Se oli niin sanottu väligeimi sitten. Se oli ohi game. En mä niinku huomioi, mitä siellä sitten tapahtui. Joo, ja siinä tuli vajaaja sinne. Joo. Mut meille tuli vähän sellainen pieni tota, no niin hyvä olon tunne tossa. Se vähän kuin rullaili sinne 3-1. Vähän oli mielessä, että nyt se on 4-1. Ei se koskaan oo. Tää on niinku jännä tää padille, että nämä pelit kyllä kääntyy helposti. Joo. Miten sun mielestä, siis sun tekniikka oli vähän toi palautustekniikka, että mailla nousi näin. Tykkääksä lyödä yläkielet vai enemmän flättiä? Siis kämmenellä vai? Niin, vai ylipäätään. No siis kyllähän niin padellissa yrittää, siis jos miettii palautuksia, on aika lailla sellaisia flättejä. Sitten tota, no, niin muutenhan se alakierre on paljon tota, no, niin hyödyllisempi kuin yläkierre tässä lajissa. Että. Niin se ehkä se, ja sit se ylipäätään, että ei sitä vaan saa samalla tavalla sitä kierret. Mutta on tietenkin sellaisia tilanteita, että sä pystyt jonkun chikita laittaa jalkoon heti pienen yläkierteen, se on vihkeä, kun se putoaa sinne verkon alle, mutta tota, kyllähän tämä enemmän sellainen alakierre flättipeli on. Ai, siinä oli Janne muuten väli. Joo, se oli aika hyvä tilanne, kun sä sait pelattua sen sieltä periaatteessa sen paikan, että sä pelasit, Janne oli jo edes, ja sitten sä pelasit sen matalan peruslyönnin, että se on ehkä semmoinen, missä mä ainakin ehkä niinku heikoimmillaan, tiedätkö, semmoinen, että jos toinen on vähän edes, mä oon yleensä ollut niinku peliparissa se, ketä on siellä edes vähän niinku haistelee sitä. Joo, se oli hienosti hoidettu. Kyllä hyvin ehti Noah, tuota, kai mä kerkäsin siihen huikkaan, että se on mun pallo. Joo. Mutta ei siis, että se, että jos on vähän ajatellut, että nyt mä blokkaan ton pallon tästä tosta, niin sen mindsetin vaihtaminen siitä on ihan sika vaikea. Tiedän tunteen. Joo. Hyvä lobby tulee. Se oli hyvä, että teikäläiset saatte takaisin verkon heti.
Nyt oli Janne. Hyvin se Janne puolivolle otti verkon haltuun. Joo. Ja tossa ei tarvi se puolivolle olla sit sen kummosempi, kun saa sen tuon. Tää oli hävytön. No tämähän on vanha jääkiekko maalivahti. Oliko se pelannut Veskaa? Joo, no. En mä tiedä, mä olet saat tullut pienen kenttäpelaajan. Joo, nuorempana tuli pelattu maalivahtina. Muistan, tuon on kattonut kyllä hidastettuna uusintana tuon äskeisen pisteen. Joo. Maalivahtiasema. Ja sotana, niin sitten vaan blokataan sinne tyhjään. Se oli ihan VPT-taso highlight. Tuossa pitäisi ehkä mun pitää, jos pelaa A-ruutuun, tuosta saada rystyltä väliin semmonen. Mielestäni rystyt sigittä tonne A-ruutuun, se on tosi vaikea lyönti. Hyvin blokkailee siinä. No, saadaan verkko haltuun. Vähän tommoset sirkuspistet. Joo, se oli ihan... Musta tuntuu, että sä jäit vähän tohon puoleen väliin. Mä arvoin, ei ollut liikettä kyllä jaloissa, että se tuli itse asiassa aika sopivasti jopa mulle, että jos olisi ollut askeleen lähempänä. Niin jos olisit ollut ottanut sen sillä määrätietoisesti, että nyt mennään ja että sä, niin kun, että sä blokkaat sen, koska ei se mun lyöntihän ei ollut kuin mun. Ei ollut. Sä periaatteessa teit siitä vähän vaarallisemman, mitä se oli. Ennen hakee. Joo, siinä sä tulit vähän niin kuin siihen No Man's Landille jollain tapaa, että sä et tullut oikein verkolle, etkä oikein jäänyt taaksepäin. Janne sai just pahasti jalkoja. Joo, ehkä se oli sitten semmoinen lobby, että sit ei olisi tarvinnut nousta sen perään. Toki Janne oli hyvä lyönti, mutta siis meillä oli semmoinen muisto, jossain kohtiin Noah sanoi, että hei, Janne saa nyt hyvin tuohon rautaan lyöty, että me silloin tällöin tiedäks, tässä on just heti tulee tuosta virhe, että me silloin tällöin tiedäks lyömään sen ennen. Että sitten, että meneekö tuohon puoleen väliin vai ihan napakin verkkoon, niin musta tuntuu, että mä en ole niin hyvä siinä puolivolleissa, niin sitten mieluummin koittaa mennä blokkaa ilmasta. Kyky. Sä et tiedä oikein, mihin se menisi. Joo, Janne sanoi me pois tieltä, että hän hoitaa. Ja... Tää on ainakin kiva tilanne, kun vasuri nähdään peruun. Niin, vaan piste jatkuu. Joo. Oho, siellä on valo tuli ihan selkeästi. Joo, se on tossa tilanteessa ja mun mielestä just siinä niinku... Oikein käti sinne, niin tosta just tuo A-ruutu, niin se valoi. Mun mielestä tää on nyt niinku se trendi, että ainakin muutamassa uudessa paikassa, että ei olekaan kentän mukana. Oho, siinä lähti villi. On se vaan reunaan. Mut siis, et kentän mukaan ei valo, vaan että valot laitetaankin tuonne kattoon. Musta tuntuu, että se on nyt jonkinlainen boom tai trendi. Hyvä palautus. Tulikin hidastu vähän se volleen, mutta ei ollut taas ihan niin laadukas lobi. Ja toikin, no. Ja sit paska. Se oli epäonnistunut. Joo. Vähän semmonen toi tekniikkakin katto, niin se ei oo ehkä niin... Se on vähän jotenkin semmonen huteran näköinen. No 3-5. Niin se oli se niin sanottu syöttöpiste sitten. Toi on niinku, joo, mun mielestä. Se on hyvä statistiikka sinne lisänä. Mä koitin aina hyvä palautus rystyllä. Ja hallittu vähän lyhyt. Hienosti sain olla muuta laitettua. Hyvin Janne käs. Oli aika makea. Kaksi hienoa suoritusta siinä. Joo, se Janne käänte tuli tossa ihan nauhaa pitkin. Mut tossakin taas niinku huomaa, että ei se ole aina niin helppo, kun se jos lyö ton iskun tonne crossiin. Jos se on siellä raudan juuressa, niin ei sieltä ole niin helppo laittaa. Tiedätkö, siinä tuli pieni miscommunication. Joo, just näin. Noah unohti vähän koolaa tuon, niin sit mä en ollutkaan ihan varma. Et siinä ei tarvitse kuin pikkuinen epävarmuus, niin sit voi käydä noin. Mut sehän siinä on, että sitten kun on pelannut jonkun kaverin kanssa enempi, niin se tulee aika niinku luonnostaan, että kumpi ottaa minkäkin pallon. Juu. Et siinä selkeästi Noah halusi mennä ja niin halusit sinä. Joo. Se on aika hyvä. Joo, kysyn näki heti, että hyvä. Välillä, kun sä saat kuitenkin vauhtia palloa, niin kuin itse näkisin, että sitä olisi, varsinkin tuossa A-ruudussa, vähän tyydyt siihen blokkailuun ja siirtelyyn, että voisi yrittää pikkasen laittaa napakampaa. Joo. Se rytmi vähän myös vaihtuisi siellä kaverilla. Joo, musta tuntuu, että mä pallon kiihdyttäminen oikeastaan periaatteessa volleissa esimerkiksi, niin kämmenvolleen on nauha. No, se on Inelias. No. Pienen marginaali juttu. Kyllä. Mutta ne on isoissa pisteissä, voisi olla tilanne eri. Joo, tuo, pari kultasessa ja tuossa nyt saadaan sitten ottelupalloja muutama kappale. Joo. Mutta jo pallon kiihdyttämisessä, tuossakin rystyvolle on ihan ok syvälle. Nyt saisi napakamma. Musta tuota kämmenvolleen mä osaan oikeasti kiihdyttää palloa.
rystyvolle, että mä koitan jumppaa eteenpäin. Et se on ihan sama kumpaa ruutua pelaa, niin se on semmoinen selkeys. Ja Noalla on kyllä hyvä tois mässi, että tossa niinku hyvällä mitalla, niin siinä ei ole paljon tehtävissä. Joo. Ja on hyvät volleet kanssa, semmoset aika niinku flätti volleet ehkä just semmosia, että saa siihen palloon vauhtiin. Aha, sä pääset haistelemaan ratkaisuja. Joo, ei saanut sillä. Mä sain ton lobin tonne sun rystypuolelle. Joo. Rauta. Ui. Nyt tos. Mä muistan tuon. Ui, laitto hienosti. Kato, ei riitä puolittain semmonen räppäsy viimeistä. Ei. Siinä olisi Janne olisi voinut melkein niin kuin teikäläisen suuntaan sen viimeisen laittaa kyllä. Että Noa oli siellä puolustamassa verkkoja ja teikälä oli siellä takana. Että... Miksi Janne sanonut, että älä heitä, hei tähän bussialle? No yhden voi, he on myös kehunut koko päivän. Joo. Joo, me annetaan ihan, me ollaan ihan liian kilttejä tässä. Itteä kehtaa arvostella sillä lailla. Nyt oli taas pehmonen. Joo. Ihan se ok. Ihan hyvä. Ok tuota ylälyönti. Sekin on toi ihan hyvä. Toi on ihan ok mital sillä, että vaikka se nyt ei ole winneri, niin sitten ei ole niin helppo siittiäksi tehdä mitään ratkaisuja. Ai ai ai. Jos mä kerkesin, pystyin kertoa, että Janne tulee. Ja... Niin vaihto viime niin hetkellä. Niin vähän mä yritin vaihtaa tai niin pelaa semmosen flätti tökkäsyn tonne A-ruutuun. Mut siinäkin on Jannelta hyvä liike ja vähän rytmin vaihto. Joo, ja pieni pelote sinne. Ja hyvä pakki oli siinä. Hei, viihdyttävä peli. Kiitos hyvästä vastustuksesta. Että... Vastustuksesta. Kiitos. Vastustetaan seuraavaksi vähän paremmin. Joo. Mut hieno peli ja kiva saada sut tänne messiin vähän tsekkailemaan. Että, se on aina virkistävää ja muutenkin hyviä insightteja. Oikein mielellään. Tuleeko me vielä pikku statistiikat tähän? Joo. Käydään mitä täällä oli? Pari golden pointtia. Nyt meni molemmille aika lailla samantapaiset. Mikä tuossa nyt ehkä erottuu, niin Unforced 3-8, niin selkeästi ja Forced itse asiassa kanssa. Sielläkin meillä on niinku melkein tuppaat. Joo, mutta toi oli meiltä tuo toinen erä, niin oli aika virhe. Niin. Se oli itse asiassa aika laadukas. Et sitten kultaset meni tasan. Ekahan nyt on ratkesi niin kultasilla. Mut kiva matsi oli kaikin puoli. Hyvässä hengessä ja oli hienoja suorituksia jokaiselta. Oli huonoja suorituksia melkein jokaisella. se kuuluu padeliin. Täytyy sanoa, että mä oon editoinut tämän muutama otteeseen. Mä oon kattonut kyllä sen pisteen, kun sä menet, se missä haet kaksi palloa sen ulkoon. Se on oikein käsittämätön. Se ensimmäinen arpominen siinä ovella ja sitten sen jälkeen se käyt voittaa sen pisteen. Ja niin sitten se, siis, missä Noah menee ulos ja sitten saat sen blokin. Noahla taas jotain 150 sieltä mailla väliin. Sillä lailla, että mä en voi koskea siihen palloon. Mut siinä oli itse asiassa hauska nähdä, että Noahlahan ei ollut kulmaa vyödä oikein mitään muuta kuin se matala. Niin. Matala kova tai sit pudottaa verkkoja. Sit kun oli sellainen kiima silmissä, että laittaa kaikki siihen. No olihan se hyötyä, se on niin. 99 kertaa sadasta se on voi winneri, mutta teikäläisen veskareaktio. Kyllä tollasesta tulee hyvälle mieleen. No niitä highlightseja, niin. Mistä puhuttiinkin tuossa aikaisemmin, että sitä varten tätä pelataan. Niin, no, mulla on vähän sama, että sitten noi hyvät fiilikset, niin ei tätä varmaan muuten tekisi. Varmaan lajikulla ei, mutta kyllä tää on nyt ollut niin kiva. Mä tykkään siitä, että aina on periaatteessa jotain, mitä sä voit katsoa, mitä eteenpäin. Hei, kiitos sun analyyseistä, oli tosi mukava tulla tänne sun kanssa. Mä oikeasti pitkään ajatellut, että saisit tosi sopiva vieressä. Mä koitan saada sut jo toinenkin kerta tekemään tämän. Ei siistiä. Hei, kiitos kaikille katselijoille. Jos haluatte mua jollain tavalla jeesata, niin tilatkaa vaikka kanavaa ja heittäkää sinne likeen, niin sen nyt aina jeesaa eteenpäin. Ja aina saa heitellä jotain videotoiveita ja muuta. Koitetaan pitää pieni säännöllinen tahti tässä yllä. Niin kiitoksia kaikille ja ei muuta kuin seuraavaan kohti. Vamos! Kiitos Joni. Moro! Vamos. Sehän meni ihan hyvin.